No, mites sitten tämä hoidettavien vanhusten tilanne? Tapahtuuko tässä kovin ratkaisevia tämmöisiä muutoksia hoidon laadun suhteen? No ilman muuta tapahtui. Silloin kun tulin taloon, niin tänne tulevat vanhukset, niin hän tuli linja-autolla tuohon pysäkille ja kapse kädessä ja ne oli aika hyväkuntoisia jossain vaiheessa. Mutta hyvin nopeasti niin tilanne muuttui, koska Espoo kuntana kasvoi ja toi tullessaan sitten tietysti enemmän tarvetta. Mutta meillähän oli onneksi sitten 3 suurta sairaalosastoa, johon mahtui kyllä 150 vanhusta. Kyllä se tilanne muuttui kovasti, mutta onneksi täytyy sanoa, että meillä oli tilanne siinä mielessä hyvä, että me saimme ammattihenkilökuntaa. Saatiin myöskin vakansseja, sellaisia vakansseja, joita nyt yleensä vanhainkodeissa ei ollut. Jos me nyt ajatellaan henkilökuntaa, niin tietysti se sairaanhoitohenkilökunta alkaen lääkäristä, niin sitähän oli osastonhoitajat ja sairaanhoitajat ja apuhoitajat. Yleisellä osastolla, niin sanotulla yleisellä osastolla oli kodinhoitajia jonkun aikaa, mutta nekin korvattiin sitten kyllä apuhoitajilla. Mutta sittenhän meillä oli ihan nämä erikoistyöntekijät, jalkojen hoitaja oli talossa, oli parturi-kampaaja, oli lääkintävoimistelijoita, oli kuntohoitajia, fysioterapeutteja, millä nimikkeellä ne nyt sitten kulki. Ja askarteluohjaajia. Se oli mielestäni hyvä, kun kunta tosiaan antoi niihin rahaa. Ja se näkyi kyllä sitten päivittäisessä työssä, kun jokaisella ammattiryhmällä oli omat pätevät työntekijät, niin kyllä se heijastui sitten tähän viihtyvyyteen ja kaikkeen tällaiseen. Niin